Ihmisten yleinen ongelma on se, että ne haluaa nopean fiksauksen asiaan kuin asiaan. Ja se ei saa kestää esimerkiksi 2 vuotta se journey kohti parempaa elämää, vaan halutaan ostaa joku kallis lisäravinne, olipa se ihan mikä vaan, ja jos se vaan lupaa, että se korjaa tämän tilanteen, että se nostaa sun energiatasoja, niin sitten ne niin ottaa sitä, mutta sitten ne ehkä sekin jää kesken, koska ne pettyy siihen, miksi tämä ei toiminutkaan. Mutta että, niin. Ja tohon liittyen, että jos haluaa tehdä noin väkisin, niin silloin mä sanoisin, että mitä mä oon nyt kuullut eri puolilta, niin kreatiinimonohydraatti on ei pelkästään niin kuin liikuntaa, vaan myös yleiseen hyvinvointiin ja auttaa jaksamaan. Ei suositella tätä, mutta jos pitäisi valita joku näistä. Mä ajattelin, että sä heittäisit jonkun, että no, että kyllä toi, mikäs sustan oli, niin se on kyllä paras, että mä suosittelen sitä, että siitä saa hyvin energiaa ainakin 2 vuoden ajaksi, kunnes sydän pettää. Että. Kyllä, vaihdat liikunnan vaan treeniin, niin sitten kaikki on hyvin. Joo. Ei tarvitse liikkua, vedä vaan treeniä. Just näin. Mutta sehän oikeasti, jos vähän asiaa vierestä, niin sehän on ihan crazy juttu, kun suurin osa niistä kaikenlaisista fitness-influencereista niin on nimenomaan käyttää jotain boostaavaa ainetta ja ei puhuta mistään proteiinista nytten. Ja sit ihmiset miettii sitä, että niin tulee hirveä stressi, että miten mä pääsin tohon kuntoon ja mä en varmaan treenaa tarpeeksi kovaa ja mä en tee tarpeeksi hyvin ja no okei, et varmaan teekään. Mutta se, että vaikka sä tekisit kuinka hyvin, niin naturaalina ei pääse lähellekään semmoista kuntoa, missä 98% niistä fitness-influencereista on. Ja se on ihan crazy ja erityisesti just ehkä vielä nimenomaan miesten puolella, että totta kai varmaan naisten puolellakin sitä vähän harrastetaan, että vähän rasvanpolttajia ja vähän sitten tietysti filtteriä siihen päälle Instagramissa, mutta se, että varsinkin ne miehet ja sitten just on jotain 20-vuotiaita, mitkä on semmoisia jääkaapin kokoisia, niin silleen, että okei, sulla menee niin kuin 10 vuotta, että sä ylipäätään pystyt kerryttämään sen verran lihasmassaa naturaalina, jos sulla on semmoiset geenit, mitkä on niin kuin 1/100 000 ihmisestä. Niin sitten silleen, kun ne kaikki järjestää on ihan samanlaisia, niin, ja sitten olkapäät on semmoiset tämmöiset niin kunnon treeno-olkapäät. Ja kun ihmiset ei normaalisti tiedä, että miltä se näyttää, jos käyttää jotain, niin sitten ne ajattelee, että tuo on normaali fysiikka ihmiselle. No ei se oo! Ei se oo! Perkele! Ehkä mä yritin vaan cope mun omiin huonoin gainsseja. Please. Joo, siis siitähän on puhuttu paljon enenevissä määrin nyt, että esimerkiksi vaikka The Rock, eli Dwayne Johnson, sanoo, että hän joskus nuorena kokeili ja sitten vaan treenasi aktiivisesti ja edelleen kivenkovaa väittää, että ei ole mitään Joo, mä katsotaan tässä minkään muista puuria vetänyt äijä. Voidaan ottaa ihan nopea kuvaajako tähän, että tässä on nyt, ei ole mitään käyttänyt, koska toikin väärä ikkuna. No niin, sillä lailla. Kyllä. Tää tulee. Niin, että ei ole mitään, esimerkiksi tää kuva niin Joo. Että ei. Ja sitten se ongelma on se, että nykyäänhän on menty parempaan suuntaan siinä, että nämä ihmiset on alkanut sanomaan, että no okei, hei, no että kyllä mä oon pikkasen jotain extra juicea piikittänyt ja saattanut syödä vähän muuta kuuria ja niin edelleen. Mutta kun aikaisemmin oli just se, että no mä vaan treenaan kovaa ja mä karjun, niin sitten nämä lihakset kasvaa ja pitää vaan syödä monta pihviä. Ja siis nehän ei jossain paikoissa, riippuu kai osavaltiosta, niin ne ei voi edes myöntää se. Mitä tää on 56-vuotias? Täysin natural. Tai jotain 56 muistaakseni, oliko se niin vai enemmän jo nykyään? Joo, siis kyllä mä uskon, että tää on vaan niin kuin todella kovaa olkapääsarjaa. Joo, sitä se on. Niin siis jossain osavaltiossa sä et voi käytännössä edes myöntää, koska se on lainvasta. Sitten se rikos, se tuomittava rikos. Ahaa, okei, niin just. Niinpä. Se harmapaikka, se ei ole hyvä esimerkki. Jep. Tämä itse näyttää low-key AI-kuvalta. Tämä muuten on AI-kuva. Tämä on Stable Diffusionilla tehty, mutta siis siltä ei se mitään, ihan sama meininki se on nyt näissä, olipa se AI-kuva tai ei. Rasvaprosentti jossain 10 ja... Joo.
Ja sitten tietenkin, kun nyt eksyttiin vähän aiheesta, niin ei tietenkään voida olla ottamatta mukaan klassikko, eli syntholia. Koska Joo. syntholhan siis on käytännössä... Mitä se itse asiassa on käytännössä? Siis jotain tällaista... Nopea välikommentti BPAsta. Tuli lisätietoja. BPA voi matkia elimistössä naishormoni estrogeenia, eli on niin sanottu hormonihäirikkö. Joo. Tutkimukset ovat yhdistäneet BPAn syöpään, masennukseen, kakkostyypin diabetekseen, sydän- ja lukuisiin muihin sairauksiin. Se on just näin. Okay. Niin siinä on synthol. Aivan. Joo, mutta itse asiassa hyvä täydennys toi, koska se oli nimenomaan just sitä, että häiritsee hormoita. Mutta siis joo, synthol, niin siis tää on, itse asiassa jos nyt oot siinä hyvässä flowssa, niin kato ihmeessä vielä ihan tarkalleen, että mitä tää synthol oli. Mutta siis tää on... No öljy. Sitä käytetään... Niin öljy, totta, niin olikin joo. Sitä piikitetään suoraan siihen lihakseen, että se kasvaa. Niin, tässä näkyy. Monet... Joo. No, mutta nyt se jako jotenkin outo. Mites tää... Joo, no mä laitan sitä, pistäs tälle. Nyt se näkyy vähän paremmin. Joo. Niin. Voihan mä tehdä tollekin. Joo, okei. Okay. Niin, sitähän käytetään kehonrakennuksessa yleisesti. Se on yleisesti kehonrakennuksessa käytetty tällainen lisäaine niin sanotusti, joka on yleensä vielä... Vähän parannellaan. Vähän lisätään vielä sitä ennen vaikka lavalle menoa kisoissa. Ja on olemassa videoita, missä... Mun piti mä googlaan samaan aikaan synthol shoulder leaking. Joo. Et siis on alkanut tulemaan sellainen alkanut vuotamaan ihan selkeästi siis niinku ulospäin sellainen suihku öljyä, kun on jännittänyt lihasta tai jotain muuta tällaista. Ota mä seuraan. Tehäs noi. Itse asiassa no joo, se voi että se näkyy tosta. Kautta jos näkyy. Mä pistän koko näytölle tähän näin. Eli missä se vuotoin tapahtuu? Mun mielestä se on toi vasemmanpuolinen äijä, jos mä en muista ihan väärin. Ei näy mitään. Joo, se näkyy vähän huonosti tässä näin, mutta siis joo. No ihan sama, tossa on tukko. Sulla on tää jako, tuolla on toinen jako, siis päällä kokonaan. Täällä on edelleen tää Google-hakutulokset. No sepä meni sitten hyvin. No okei, no mutta itse asiassa mä nyt esikatselin tämän videon ja voin todeta, että tämän otsikko on synthol leaking, mutta tässä ei, siis tässä nyt näkee tästä katsomiskäyrästä, missä tapahtuu, ja se näkyy jossain tässä kohtaa tällä tyypiltä vasemmalla, niin tuo olkapää alkaa tuosta vuotamaan, mutta se ei niinku, se ei näy niin tietotapaa nyt sitten kauhean hyvin tässä, kun tämä ei ollut sitten 4K-video, niin ei pysty zoomaamaan, mutta anyway, niin sit jos on oikein niin tällainen, että on pakko päästä hyvään kuntoon niin sanotusti, niin sitten tosiaan kannattaa tätä syntholia käyttää, eli tässä on esimerkiksi tuloa, siis sittenhän se on niinku itse asiassa niin, että jengillä on ollut niin, että okei, tää ei tietenkään ole helvettisen tai terveellistä, ja ihmisillä on ollut silleen, että niiden lihakset on siis käytännössäkin sulanut tai mädäntynyt tai tulehtunut, ja niiltä joutuu amputoimaan niin kuin joko ne lihakset pois, eli hauislihas, tai sitten koko käsi. Ja mä en tiedä, niin kuin, että mikä ihmeen mielenhäiriö pitää olla, että sä teet niin kuin vaikka just joku tämmöisen kunnon venäläisen version tästä. Ja sitten toinen on se turkkila. Mutta siis eikö tää liity tuohon, se englantilainen termi on body dysmorphia. Eli niin no joo, varmaan tässä on joku body dysmorphia kyllä käynnissä. Siis se, että sä niin kun et ole tyytyväinen sun omaan kehoon käytännössä. Sitten tulee joku sellainen sairaaloinen. Niin. Mutta se on kyllä... Mutta tää esimerkiksi... Oi jees. En mä tiedä oikeesti. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Get your goddamn ass on. Tuo on aika pitkä ääniefekti. Mutta siis anyway, niin... En mä tiedä, mutta siis niinku tää... No joo, jos mennään tästä totta kai sitten askel taaksepäin siihen, että
mistä me nyt päädyttiin edes niihin fitness-influencereihin, mutta siis niin kuin 99% niistä fitness-influencereista käyttää jotain. Siis sehän voi olla, että ne ei käytä steroideja. Ne voi käyttää jotain muuta, että esimerkiksi vähän polttelee rasvaa tai tuollaista. Ja eihän siinä mitään. Se on ihan fine niin kauan, kun laittaa siihen, että okei, tai kertoo avoimesti, että näitä mä käytän. Koska se luo ihan väärän kuva ihmisille tosiaan, mitä voi saavuttaa natural tavalla. Ja sittenhän esimerkiksi, jos teet Liver Kingin. Tiedätkö Liver Kingin? Mä kuulin sen, tai niin, seurasin silloin sitä draamaa. Niin Liver King oli, tai no joo, jos sä jaksat jakaa sen, niin mä voin kertoa samaan aikaan. Se on jenkkityyppi, mikä kiven kovaa väitti, että sillä, että se syö maksaa ja sisäelimiä ja nukkuu sellaisella puulattialla, että se maadoittaa itsensä maahan. Ja siis okei, sehän treenasi kovaa, sehän teki jotain ihan sairaat, ettei ne työnsi jostain kelkkaa silleen, että siinä on isot painot ja sitten se oli sama aikaan kuin reppusilässä ja sitten se vielä tyli veti samaan aikaan vielä jotain toista kelkkaa ja sitten silleen piti mennä joku 1,5 mailia ja niin kuin ihan hullu treeniä. Mutta se väitti kiven kovaa, että sen takia, koska se viettää tämmöistä alkukantoista elämää, niin sen ansiosta sillä on jättimäiset lihakset ja tosi hyvä kunto, mutta sitten se julkaisi vähän ajan päästä siitä julkisuudesta. Ehkä meni niin vuosi, 2 siitä se julkisuuden niin huippua. Ja sitten se sanoi, että okei, no fine, että hän tunnustaa. Koska porukka epäili sitä just niin paljon, että hei, tämä ei voi olla mahdollista. Just nuo vatsalihakset vaikka. Että tämä ei voi vaan niin olla mahdollista tosta vaan. Että eihän sulla nyt tuu tommosilla. Vaikka tekisit niin 500 vatsalihasta lisäpainolla päivässä, niin ei varmaan tule tommoista kuitenkaan meininkiä. Niin sitten se tosiaan sanoi, että okei, no ei se perustunutkaan ihan pelkästään siihen, että vähän oli taas vähän sports-TRTtä otettu. Mutta joo, mutta siis ei se mitään ihan kunnioitettava tyyppi silleen, että se on niinku täysin omistautunut tuossa elämäntavalla. Se elää tommosella niinku suht alkukantaisella farmilla, tai ainakin se väittää, ja sitten se tosiaan nukkuu semmoisella puupedillä ja muuta. Tietysti voihan olla, että se kaikki on sitten näytelmää, että siitähän se vähän niinku lähtikin sitten se alamäki, että kun nyt tämä yksi osa-alue paljastui ihan huuhaaksi, niin no mites ne muut osa-alueet sitten? Niin sitten ruvettiin epäilemään kaikista muustakin, että onko tämä vaan tämmöistä näytelmää koko homma. Kyllä. Ja joo, näin se on. Ei ole varmaan, Hollywoodissakin kaikki, sehän onkin, kun alkoi miettimään, sitähän ei silloin aikaisemmin tullut mietittyä niin paljon, mutta nyt kun tämä on yleistynyt, tämä keskustelu, YouTubettajiakin on, jotka käy läpi, että tällaisia, niin kuin esimerkiksi täällä on tämä maininta tästä More Plates, More Dates. Mä en muista sen tyypin nimeä, mutta se on YouTube-kanava, joka käy läpi käytännössä, että onko eri henkilöitä, niin kuin, onko ne jos jollain kuurilla vai ei. Joo. Ja tietysti muitakin tällaisia terveysjuttuja, mutta puhuu avoimesti niin kuin tällaisten extra lisäravinteiden käytöstä. Joo. Niin. Joo, mun mielestä se on niinku ihan fiksu juttu, että semmoista yleistä tietämystä tulee, mutta etenkin jos jossain Suomessakin vaikka, niin yleisesti ottaen just varsinkin nuoretkin, ja en mä tiedä, ja voi jopa olla niin päin, että nuoret silleen tajuu enemmän itse asiassa, miten tämä homma toimii, koska siitä on tullut semmoisia niinku vaikuttajia, kuten vaikka, oliko se Trend Twins esimerkiksi, kaksi semmoista, ne aloitti varmaan 16-vuotiaan tai jotain, mutta ne on nykyään reilu parikymppisiä, niin ne sanoisivat, että joo, että hei, mä käytän treeniä vaan maksimit, ja sitten meillä on sen takia isot gainsit. Mutta nyt kun on tullut tuommoista avoimuutta siihen, niin musta tuntuu, että voi olla jopa, että se vanhempi ikäpolvi, niin kuin meidän ikäistä vähän ylöspäin, niin ne ei itse asiassa tiedäkään, miten se asia oikeasti menee. Ja sitten niillä on epärealistiset odotukset. Joo. Joo, ja kuten sanottu, ei siinä mitään, totta kai saahan niin tehdä, mutta just se, että onko sitten välttämättä järkeä leikkaa 30 vuotta elinikää pois, että kun sit siinä on myös se psykologinen aspekti, että sitä on vaikea niin kuin downsizea takaisin pienempään kokoon sen jälkeen, kun sä oot ollut isompi. Että sit haluaa niin kuin, yleensä se menee vähän niin kuin toisinpäin vaan pelkästään. Mehän katsottiin vähän aikaa sitten just sitä, mikä se on se toinen painija Rockin lisäksi, se joka oli näissä Disney-elokuvissa, myös Marvelin elokuvissa. Miten mä en muista sitä nimeä? Anyway, siellä tapahtui tällainen hurja laihtuminen ja sitten hän laittoi sen piikkiin, että no hän on niin pyrkinyt laihduttamaan jo pitkään ja nyt hän sai sen hoidettua ja käytännössä siis kaveri lopettanut kuuria kuihtunut.
Niin. Niin, Siis yllättäen todella merkittävästi pienentynyt, kun kaikki nesteet lähtenyt. Kyllä. Niin sitten käynyt näin. Ja sitten se on huvittavaa, kun niistä näyttelijöistä, niin varsinkin just Jenkeissä, niin niiden nimellä tehdään semmosia dieettejä kautta treeniohjelmia, että treenaa kuin Jason Momoa tai joku äijä. Niin, täytä samaa treeniohjelmaa, mitä hän käytti tähän elokuvan treenaamiseen. Ja sitten ne liikkeet on just semmosia, nyt tehdään 8 tämmöistä polvillaan punnerusta, ja sitten tehdään 10 kyykkyhyppyä, ja sitten sen jälkeen hyppynarulla loppuverryttely, ja sitten tosiaan siihen laitat sen tyypin leima päälle, ja sanotaan, että okei, että joku erittäin sofistikoitunut kunto-ohjaaja nytten treenasi erityisesti tätä elokuvaroolia varten, niin just tällä, tai treenautti juuri tällä ohjelmalla, sitten porukka että okei, no nyt kun mä vaan ostan tätä ohjelmaa, mä vaan teen nämä liikkeet, niin sit musta tulee samanlainen. Juuri näin. Tässä on se Dave Bautista oli sitten. Joo. Niin, että se vaan vähän laihtui vaan. Hän on yrittänyt pudottaa painoa jo pitkään, niin nyt hän onnistuu. Ja sitten kun tietysti ikä tulee ja alkaa harmaantumaan, niin se on pakko jossain vaiheessa lopettaa sitten. Niin, se pääsee. Sitten sama toi Chris Prattikin tuolla vasemmassa yläkulmassa, niin joo, se voisi mennä vielä, mutta ei noin näyttelyllä muutkin tekemistä kuin olla koko päivä vaiheessa salilla. Siis silleen, okei, niillä tavallaan olisi aikaa siihen, mä jotenkin uskon, että kun ne pystyy muutamaan pikkupiikillä hoitamaan sen homman, niin Juurikin näin. Joo. Ja sitten se on hyvä, kun tästä pitää vielä edes keskustella, että olikohan se nyt niin vai näin. Kun näkee kilometrin päästä, että mikä se... No joo. Ja sitten sitä kauhistellaan, että no ei kai sekin nyt vaan, ei kai se voi olla. Ja sitten fanit ei tietenkään vaan usko, eihän se nyt semmoista voisi tehdä. Ei missään nimessä. You stupid.